Terve, lauantaita elellään, kello on vähän yli 5, ulkona alkoi just tulemaan vettä. Vettä, kai vai? Ja siellä on itse asiassa tänään vähän jyrissykkiin, pientä ukkosta ilmassa. 5/5. Mutta joo. Tosiaan tästä tulee nyt taas tämmöstä pientä videoa jo. Ja sori, meikäläisellä vähän jumittaa. Mulla oli eilen täällä tämmöset yksityisbileet Elviksen kanssa ja mun ilta venähti aamu 7 asti. Pikkusen jumitusta ilmassa, mutta muuten ihan jees. Ja meikäläinen sai tänään tosiaan nyt itelleen toimivan pyörän. Mikä on ihan 5/5 kanssa. Otetaan se testiin sitten tossa noin. Ei nyt varmaan huomen saattaa olla Kankkusen poikasta, mutta sanotaan, että maanantaina pääsee heittelemään pieniä iltalenkkejä sitten. Ja postiluukusta oli tipahtanut tänään tänne tällainen lähetysystävä Satakunta sydämelle. Sydämellä tosiaan kansanlähetys. Tää on joku saatanan Jeesus-lehti. Turvissa taivaan, suojaa vain siipein, runsahin rauha osamme on. Terveisin Sakari Leppänen, karuukko, karut liperit. Tulen mukaan joulusukkaprojektiin 2020. Mitä vittu toi on? Toi on muuten ihan varmaan homo. Luonteva yhteys kansanlähetykseen jatkuu. Oi voi. Ihmisen vaellus on vajavaista ja kasvu tapahtuu anteeksi antamisen kautta. Tuossa on muuten joku vanha pariskunta, ne ei vittu kyllä montaa vuotta enää elä. Huomaa, kun alkaa jo märäntymään ihan selvästi. Oi voi, mutta onneksi Jumala ymmärtää. Joo. Tää painaa nyt hevon vittuuseen. Tosiaan, Elvis sai kans täs pienen donaten äsken. Erittäin paljon kiitoksia siitä. Tuli luotettavasta lähteestä. Nimiä en mainitse, koska mä en tiedä. Saat ilmi antaa itses kommenteissa sitten, jos siltä tuntuu. Mutta joo, Elviksellä tuli tosiaan tämmönen pallukka. Tää on joku kissanminttusysteemi. Elvis, tuuks sä tsekkaa? Täällä olisi tämmönen, kato. Se ei nyt oikein vielä tosta innostu, mutta ehkä se alkaa hökälöimään sen kanssa sit jossain vaiheessa. Ja sitten Elvikselle tuli tämmönen Real kissalelu. Ja tää on ilmeisesti esittävinään jotain kalaa. Mun mielestä tää näyttää enemmän niinku penikseltä, mutta. Tääkin ilmeisesti sisältää jotain kissanminttua. Olettaisin näin. Ja onneksi en saa nyt yhdellä. Kerrankin onnistu vittu yhdellä kädellä. Pitää vaan nappaa tästä nää. No joo. Kato. Elvis sai tekopeliksi. Kiinnostaako? No. Ehkä se innostuu tosiaan vähän myöhemmin. Ja sit sille tuli kans donatena tämmönen pussukko. Best Friend Bilanks. Chicken breast and liver in chicken brut. 100% finest meat.
kanarintaa ja maksaa kanaliemessä. Ja tästä voitais ottaa testi saman tien. Silloin kyllä entisiinkin tossa syömättä, mutta tehdään nyt tämmönen systeemi, että kipataan noin kuivuneet tonne ja katsotaan, että mitä mieltä Elvis on tästä tuotteesta. Niin vittu, mä avasin ton hampailla, mutta onneksi ei roiskahtanut mitään suuhun. Ilmeisesti hajut ainakin miellyttää. Se on ihan munahuurussa. Täällä on aika paljon nestettä messissä, se on ihan hyvä homma. Mun pitää laittaa tää nyt hetkeksi tohon noin, että mä saan rutistettua täältä kaikki pois. Menee ihan, nyt vedetään ihan soundipohjalta. Joo, Elvis, sä oot ihan pila. Niin kuin huomaatte, niin se on ihan kikseissä. Seisoo muuten mun varpaillani tällä hetkellä. No niin, nyt taisi tulla kaikki. Tää on tosiaan tän näköistä herkkua, maistuis varmaan teillekin. Ei kai sun Elvis haittaa, että mä kuvaan sun syömistä. Tätä koko projektia nyt varmaan ei tarvitse kuvata, mutta niin kuin kuvasta huomaa, niin maistuu kyllä. Eli ilmeisesti 5/5. Mutta ei mitään, helvetin paljon kiitoksia lahjoituksesta ja Elvis kiittää. Ja meikäläinen siinä samassa. Mutta ei mitään, palaillaan asiaan ja mitäkään itsenä naisina. Moro.